In Finland, it's very common to eat a warm and proper lunch. The lunch is usually eaten at the canteen and paid before eating by the cashier. Mobile payments are becoming more and more popular. The unique solution of Edenred combines both mobile and card, giving the end user the freedom to choose between these payment methods. So, let's take a closer look on how it works. Lounas on päivän tärkein tauko ja eniten siitä saa irti hyvän ruoan ja seuran kanssa. Edenredin mobiilimaksu on nopea tapa maksaa lounas ja varmistaa, ettei aika kulu jonottaessa. Valitse mobiilimaksu My Edenred-sovelluksessa. Syötä ravintolan nimi ja klikkaa Hae. Valitse ravintola, syötä summa ja vahvista maksu. Näytä kuitti kassalla ja merkitse se käytetyksi. Ja ei muuta kuin syömään. Mobiilimaksu on kätevä, koska kännykkä on aina mukana. Edenredin mobiilimaksuversio, se on tervetullut uudistus sinänsä, että meillä kassatapahtumana se on oikeinkin loistava ja sujuvoittaa lounaan kulkua ja on helppo seurata sitä mobiilimaksua reaaliaikaisena tapahtumana, vaikka on ruuhkaakin. Oikein helppo ja toimiva ratkaisu. Yrityksen kannalta mobiilimaksun käyttöönotto on todella helppoa. Jos yrityksellä on jo Edenredin kortit käytössään, mobiilimaksaminen tulee edunsaajien käyttöön automaattisesti ilman lisäkustannuksia. Olemme käyttäneet Edenredin kortteja pitkään ja nyt otamme käyttöön myös mobiilimaksamiseen, johon työntekijämme ovat olleet erittäin tyytyväisiä. Myös lounasseteli-asiakkaille mobiilimaksuun siirtyminen on vaivatonta. Ota vain yhteyttä meihin. Voin suositella lämpimästi. Edenred. Taukoja, joilla on tarkoitus.